Very good morning, dearest friends from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And warmly welcome into our Wednesday's meditation, and we are talking about triangle work. Sydämellisesti tervetuloa tähän keskiviikkoaamun työskentelyyn. Me keskustelemme kolmiotyöskentelystä. I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. We have been reading some of the great triangles and studying them. Olemme lukeneet joitakin suurempia kolmioita ja opiskelleet niitä. Now we have a new very important triangle. Ja nyt alamme opiskelemaan, tutustumaan erittäin tärkeään kolmioon. This is formed by the Buddha, the avatar of synthesis, and the spirit of peace, which is around the Christ. He's helping the Christ reappear. Ja tämä kolmio muodostuu Buddhan avataran, synteesin avataran ja rauhanhengen välillä, joka on Kristuksen ympärillä ja joka auttaa Kristusta jälleen tulemaan. And we study now about the Buddha, and these are collected information from the White Magic Discipleship in the New Age first volume and Education in the New Age. Ja tämä tulee 3 kirjasta. Näitä on kerätty, eli Valkoinen magia, Oppiluus uudella ajalla ja Opetus uudella ajalla. The Buddha. The Christ and the Buddha have still some consummating work to carry through. Buddhalla ja Kristuksella on edelleen tehtävänä loppuun saatettavaa työtä. Through not so much with the forms which embody their enunciated principles, joskaan ei niinkään paljon liittyen muotoihin, jotka ilmaisivat heidän periaatteitaan. As with the souls who have evolved through the application of those principles, vaan liittyen sieluihin, jotka ovat kehittyneet noiden periaatteiden soveltamisella. It's like that they are the two great sources or guardians who are guiding their groups to evolve. Ikään kuin ovat 2 suurta vartijaa, jotka auttavat sieluja, jotka liittyvät heihin eteenpäin menemisessä. The second ray of love, wisdom. Rakkaus, viisaus, viisauden toinen säde. The Christ and the Buddha are to be found on this ray. Kristus ja Buddha ovat tällä säteellä. It is the great teaching ray. Se on suuri opetuksen säde. There is the emergency of a new kingdom in nature, the 5th kingdom. On olemassa esiin tuleva uusi luonnon valtakunta, 5. luonnon valtakunta. This is the kingdom of God on earth or the kingdom of souls. Tämä on Jumalan valtakunta maan päällä taikka sielujen valtakunta. It is precipitating on earth and will be composed of those who are becoming group conscious and who can work in group information. Se on ilmaantumassa maan päälle ja muodostuu niistä, joista on tulossa ryhmätietoisia ja jotka voivat työskennellä ryhmän muodossa. The kingdom that we are interested of, ja tuo luomakunta, josta me olemme kiinnostuneita. Their work will largely be to summarize and make effective to work of those 2 great sons of God, the Buddha and the Christ. Heidän tehtävänään on yhdistää ja tehdä toimivaksi noiden 2 suuren Jumalan pojan Buddhan ja Kristuksen työ. You have been told that when the Buddha came and worked on earth, many aspirants entered the ranks of accepted disciples, and many disciples took one or other of the major initiations. Teille on kerrottu, että kun Buddha tuli ja työskenteli maan päällä, monet aspirantit astuvat hyväksytyn oppilaan asteelle, ja monet hyväksytyt oppilaat ja monet oppilaat ottivat ensimmäisen ja toisen vihkimyksen suurista vihkimyksistä. There was therefore a definite shift of the personnel of the hierarchy and a great expansion towards Shambhala, and at the same time towards humanity. Sen vuoksi tapahtui tietty muutos hierarkian jäsenistössä ja suuri ekspansio kohti Shambhalaa ja samanaikaisesti kohti ihmiskuntaa. It is precisely in this region of thought and of recognition that the distinction is found between the work of the Buddha and the work of the Christ.
Juuri tällä ajattelun ja tunnustuksen alueella on ero Buddhan ja Kristuksen työn välillä. The Buddha achieved enlightenment and was the first of our humanity to do so. Buddha saavutti valaistumisen ja oli siinä ensimmäinen ihmiskunnasta. Lesser grades of enlightenment have been frequently achieved by many previously incarnating sons of God. Monet aikaisemmin inkarnoituneet Jumalan pojat ovat saavuttaneet pienempiä valaistumisen asteita. Excuse me. Christ, because of the attainment of the Buddha and because of his own point of in evolution, was enabled to inaugurate a new era and institute a new goal. And that means when Christ in Gethsemane was implementing the will of God the first time. Kristus johtuen Buddhan saavutuksesta ja omasta kehitysasteestaan kykeni aloittamaan uuden aikakauden ja perustamaan uuden päämäärän, wherein another divine principle was enabled to come into manifestation and to achieve general recognition, jossa toinen jumalainen periaate pystyy manifestoitumaan ja saavuttamaan yleisen tunnustuksen. He inaugurated the age of love and gave to the people an expression of a new divine aspect, that of love. Hän perusti rakkauden ajan ja antoi ihmisille uuden jumalallisen aspektin, rakkauden ilmennyksen. The Buddha culminated the age of knowledge. Buddha kulminoi tiedon ajan. The Christ began the age of love. Kristus aloitti rakkauden ajan. Both ages embody and express two major divine principles. Molemmat ilmensivät kahta jumalallista prinsiippiä. Thus the new education has been made possible by the work of the Buddha. Sen vuoksi Buddhan työllä on uusi opetus tullut mahdolliseksi. This will indicate to you how slowly evolution moves. Tämä kertoo teille, miten hitaasti evoluutio muuttuu. The new religion has been made possible by the work and the life of the Christ. Kristuksen työllä ja elämällä uusi uskonto on tehty mahdolliseksi. Speaking esoterically, the knowledge petals of the human egoic lotus had unfolded and the Buddha accelerated the rapid action of this happening. Esoteerisesti puhuen ihmisen egoisen lootuksen tiedon terälehdet ovat avautuneet ja Buddha kiihdytti tämän tapahtuman toteutumista. So we keep these great triangles as examples for us. Pidämme näitä suuria kolmioita itsellemme esimerkkinä. In one sense, our triangle or triangles, they do have a purpose. And maybe it is not clear for us that what is behind it, but if we persistently work, we will absolutely find it much deeper sense than when we start the triangles. Meidän kolmioidemme takana on aivan varmasti myös tarkoitus, ja se selviää, kun vain sitkeästi jatkamme, kun vertaamme sitä, missä aloitamme. And also we all see these crucial times all the time, in one sense, just creating more and more drastic signs. We know that our triangles are needed all the time. Ja kun katsomme näitä traagisia tapahtumia kaikkialla, niin me näemme, että meidän kolmiotamme varmasti tarvitaan. So we will move now into our meditation, and we start by sounding Om 3 times, breathing in white light and through the 3 lower bodies. Aloitamme lausumalla äänettömästi Om 3 alemman kehomme kautta, samalla hengittäen valkoista valoa. And then we again create the
triangle of light, ja jälleen muodostamme valon kolmion between your soul, your head center and with Master DK. Muodosta se sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n välillä. Hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Luo tämä valon kolmio voimallisesti ja ylläpidä se vakaasti tietoisuudessasi luovan mielikuvituksesi avulla. Now next, see it as a solid triangle of light. Ja nyt näe se täysinäisenä valon kolmiona. Not just an outline, eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Näe sen kanta mentaalisella tasolla. And the lower point or apex touching the top of your head. Ja sen alempi piste eli kolmion kärki koskittain päälakeasi. And now see, pouring down via the triangle, a stream of light in the color of light orange. Ja näin nyt tuon kolmion kautta laskeutuva valon virtaus vaalean oranssin värisenä, which has the goldish flavor in it, jossa on kullan hohtoinen väri. And see it flooding your whole body. Ja näe sen täyttävän koko kehosi. And truly sense how it pours down. Ja todella tunne, kuinka se laskeutuu alas. Now when you have visualized it as perfectly as possible, nyt kun olet nähnyt sen niin täydellisenä kuin mahdollista, then rest back in that light. Ja nyt lepää tässä valossa. This is the exercise we should do every morning. Tämä on harjoitus, joka meidän tulisi tehdä joka aamu. And now bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja nyt kylve siinä, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Ja anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit jättää sen turvallisesti hänen käsiinsä. This exercise will aid you in handling your life problem. Tämä auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa. And your service. Ja myös palvelemistasi. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them.
Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun olemme nyt saavuttaneet tyyneyden tilaan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpitäen tietoisuutamme vakaasti mielessämme, emmekä pelkästään päässämme. Contact now the spiritual triplicity. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Se on tuo, joka leijailee neljän yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. We focus now on our own triangles. Keskittäydymme nyt omiin kolmioihimme. Starting with the premise that energy follows thoughts. Aloittaen perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsun nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes silence for to do that. When you sound the name silently or aloud, ja pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden kutsuaksemme nimiä joko hiljaisuudessa tai ääneen.
We visualize the flow of love and goodwill passing between the members of our triangles. Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran, joka kulkee kolmioittemme jäsenten välillä. And we recognize this energy with conscious mind and recognize how it changes the square-like etheric field. Huomioimme tuon tietoisesti ja kuinka energia muuntaa eteristä kenttää. Make it living and soul-filled, tehden sen eläväksi ja täyttyen sieluenergialla. Let us now imagine the flow of a spiritual light passing between the members of our triangles. Visualisoikaamme nyt henkinen valo, joka virtaa kolmioittemme jäsenten välillä. And what is the quality of the nature of illumination? Ja mikä on tuon valaistumisen luonnon laatu? We recognize how it brings light into the square-like etheric field. Ja huomioimme, kuinka se tuo valoa neliömäiseen eteriseen kenttään. Envision how your triangle or triangles every time becomes etherically more living when you contact with your triangle members. Ja näet, kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. We recognize in that how the living souls work together. Huomioimme tässä, kuinka elävät sielut työskentelevät yhdessä. And now we link our own triangle or triangles to the global network of golden triangles. Ja nyt yhdistämme mielessämme kolmiomme kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. We know that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme ja tiedämme, että kolmioiden verkosto on suuren Shambhalaisen kolmion kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. This is the direct connection, tämä on suora yhteys. Thus in the time of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivallamme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa ja planeetallamme aktiivisuuden buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. And about this fact we have to be very aware of. Ja tämän tosiasian kanssa meidän tulee olla todella tietoisia. It's the great means of cooperation. Tuo on suuri yhteistyön mahdollisuus. But we have to be real in this end. Mutta meidän tulee olla tällä puolella todellisia. It cannot be just imagined. Tätä ei voi vain mielikuvassaan toteuttaa. And we see that triangle formation in living connection with our triangles, with the network of global triangles and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Ja huomioimme tämän kolminaisuuden omien kolmioittemme, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa.
Now we let our spiritual invocation to be heard on high. Thus say the great invocation with deep consciousness and purpose. Ja nyt lausumme suuren invokaation syvällä tietoisuudella ja tarkoituksenmukaisuudella.
Let us see the global network of golden triangles covering the entire planet. Näemme kultaisten kolmioiden verkoston kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing and vital reality. Näe se kasvavana ja vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through or break up all limiting autocleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoiselle tasolle. See clearly and visualize at least 100,000 living triangles. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota. Functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangles and filled with the soul quality. Toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi ja tuoden sielun ilmennyksen. Attempt to see Earth as a sacred planet. Ja pyri näkemään maaplaneetta pyhänä planeettana. And humanity redeemed. Ja ihmiskunta vapautettuna. Let us sound sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. And thank you, dearest friends, for your presence and for your participation. Tomorrow we continue with the meditation of reappearance of the Christ and preparations for that. Kiitämme jälleen kerran teitä ja huomenna jatkamme sitten mietiskelyllä, jossa keskittäydymme valmistelemaan Kristuksen jälleen tulemista. Have a beautiful day or night. Now namaste from Finland. Oikein ihanaa päivää kaikille. Namaste täältä etelästä.